Meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videopariin. Tämä video on, että asuu tuo 100 päivä yksin 39 kautta 100. Joo. Hengästyi, kun ei roskat. Joo, nyt oli sitten tehty ruoka. En viitti kertoa, koska yksi herra X nimeltä mainittuna, niin se matkii minua kuulemani. En viitti kertoa, että mitä ruokaa tein. Joo, tänään tulee varmaan tämä video vaan. Näin on. Ja kello on jo tulee 7:30. Aika kaikki tää mennyt tää päivä. Mä en oo vielä edes pelannutkaan. Pitäis sekin tehdä. Ja. Joo, en tiedä, teekö mä enää tänä TikTok-live. Ja... Joo. Voi olla, että huomenna jatkan taas TikTok-live pitämistä. Et... Joo. Mulla on sitten tiskikone päällä. Ja... En mä tiedä, en mä jaksa enää varmaan tehdä tänään enää TikTok-livejä. Tehdään taas huomenna. Muutama kappale TikTok-liveitä tehdään taas huomenna. Ja... Joo. Pitäis taas tehdä huomiselle ja lauantaille taas valmiiksi näinä 100 päivän jaksoi. Et joo. Eli 40 ja 41 jaksoa, että tehdään vaikka pelistriimin jälkeen. Nyt ei enää ole mitään TikTok-liveitä. Et, joo. Mut joo. Se on sitten varmaankin sitten tässä ja... Joo. Nähdään taas. Ehkä huomenna ja... Joo. Sosi. Moro. Tilaa kanava marraskuun kunniaksi. Tilaa kanava.